Ees, mä saan käydä vaikka vähän alkuviikko ensin läpi, miten se palautuminen Sveitsin reissusta on onnistunut. No joo, ihan hyvin, että väsymystä nyt tietenkin oli alkuviikkoa, mutta että siihen käytiin sitten heti, tai kun maanantaina tehtiin pallottavan harjoiten, niin tiistaina jään päälle hyvä puntti siihen, niin pääsi vähän niin kuin arkirytmiin kiinni ja se sitten auttaa, niin kuin, että ei välttämättä tunnu niin paljon väsymystä sitten. Että. Mitä viime päivät, mitä juttuja on käyty jään läpi? No aika paljon on käyty tuossa vähän erilaisia juttuja tuohon avauspelaamiseen sillä lailla, että käyty monipuolisesti sitä läpi ja erikoistilanteita on totta kai käyty näin, kun viikonloppuja pelit lähestyy. Viime viikonloppuun tuli ensimmäiset pelit jokeripaidassa, kuinka iso hetki se oli sulle itselläs? No joo, totta kai se oli iso ja mukava hetki silleen, että pääs ensimmäistä kertaa laittamaan tuon nutun päälle ja se tuntui kyllä aika hyvältä. Että, ei mitään, tästä on hyvä sitten jatkaa. Ekat pelit on nyt alta pois. Muutama kova pommikin siellä tuli. Olitko sä tyytyväinen siihen, miten pelit sujuu tuolla Sveitsissä? No joo, siitä ekasta pelistä nyt jäi totta kai hampaan kolloon, että kun eka erä oli ihan totaalisesti meidän ja sitten vähän ryssittiin siinä, mutta muuten joo kyllä, että sai annettua taklauksia ja tuotua energiaa joukkueelle ja sunnuntaina kaadettiin sitten voitto niin kuin hyvää joukkoita vastaan, että onnistunut reissu siinä mielessä. Ensimmäiset paikallispelit Helsingissä nyt edessä perjantaina ja lauantaina. Millaisia odotuksia noihimmat se? No kovat odotukset, että vähän ilta kysely historiaa ja totta kai seurannutkin sillä lailla, mutta varmaan kuumat pelit tiedossa ja toivottavasti saadaan hallit täyteen. Sen verran pitää vielä kysyä, että mitäs toi Oulun murre on upannut tuolla kopissa? No, aika paljonhan sitä saa kuulla. Ei se mitään, mä saan jatkaa samaa mallia, kiitoksia. No, kiitos paljon.